kolme kunniamerkkiä. Ja ensimmäisenä on Kirsti Lumialalle. Hän on tässä kunniakirjassa lukee, että on tunnustukseksi toiminnasta retkeilyharrastuksen työväen retkeilyyn hyväksi tänään annettu työväen retkeilyyn kultainen ansio. Helsingissä työväen retkeilyliitto ry ja 11.11. Hannu Puhalainen. Sitten seuraavaksi samalla tekstillä kultainen ansiomerkki Riitta Rossi. Hopeiset ansiomerkit Lassi Ahtiaiselle. Seuraavaksi hopeinen ansiomerkki Helmi Elovaaralle.
Kolmeinen ansiomerkki Raimo Lahdesmäelle. Osallistumisesta retkille ja retkeilytoimintaan nuorille retkeilijöille, jotka ovat hyvin tärkeitä seuran jatkuvuuden kannalta ja totta kai myös retkeilyliiton kannalta. Seurassamme heitä on vähän, mutta sitäkin arvokkaampia. Ja täällä on ronssinen harrastusmerkki, Iisakki Suvanto. Sitten Oona Holmberg.
samat asiat. Ja sitten on Rasmus Hollerin. Ja sitten on vielä Leevi Holler. Onnittelut vielä kaikille.